Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja kiitokset kutsusta tulla puhumaan tulevaisuuden megatrendeistä ja heikoista signaaleista. Toimin tosiaan tulevaisuuden tutkimuksen professorina tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa sen Helsingin toimiston johtajana. Nyt kun mietimme luontoa ja hyvinvointia ja näiden yhdistämistä ja erilaisia mahdollisuuksia, kannattaa käyttää systemaattista tulevaisuusajattelua siinä. Kartoitamme, mikä tilanne nyt on, mutta mietimme niitä tulevaisuuden mahdollisuuksia. Sitten on olemassa aivan tieteellinen tutkimusala, tulevaisuuden tutkimusala, jota voi myöskin hyödyntää tässä. Mutta ylipäänsä tällaisella systemaattisella tulevaisuusajattelulla on hyvinkin strategista merkitystä niin kansakunnille, toimialoille, yrityksille kuin yksittäisille ihmisillekin. Eli tulevaisuutta voi todellakin tutkia ja tulevaisuuden tutkimusta voi myös opiskella. Tulevaisuuden tutkimus tarkoittaa systemaattista, kokonaisvaltaista, monitieteistä ja kriittistä, tällaista kyseenalaistavaakin tulevaisuuden vaihtoehtojen pohdintaa. Ja nyt voimme heti aloittaa tämän kyseenalaistamisen ja kriittisen ajattelun. Tulevaisuuden tutkimukseen kuuluu se, että mietimme käsitteitä. Mietimme nyt esimerkiksi, mitä se luonto on, mitä luonto on ennen ollut, mitä se nyt on meille merkitsee niin kuin tuossa kyselyssä ja mitä se ehkä tulevaisuudessa. Laajeneeko se käsite ja tuleeko siihen uudenlaisia kytkentöjä? Entä hyvinvointi? Hyvinvointikaan ei ole staattinen käsite, vaan se kehittyy jatkuvasti. Mitä luonto, mitä hyvinvointi mitä ihminen on tulevaisuudessa, vaikkapa 2020, ja minkälaista tuotteita, palveluja ja liiketoimintaa voi tältä pohjalta löytää. Tulevaisuuden tutkimus ei ennusta, ei tehdä tarkkoja ennusteita, vaan ennakoidaan tulevaisuutta. Myöskin on tällainen hypoteesi, että tulevaisuus on ikään kuin merkkeinä jo olemassa. Voimme tällaisia etukäteismerkkejä havainnoida, tunnistaa ja hyödyntää. Ja niitä voidaan tehdä monella eri tasolla, on vahvempia merkkejä, heikompia merkkejä. Ja tässä käsittelen nyt näitä vahvempia megatrendejä ja sitten heikkoja signaaleja. Megatrendi on vahva globaaliin yleisesti tunnettu kehityssuunta, ja niitä on monia. Mutta itse asiassa, jos mietimme hyvinvointia, niin riittää vaikkapa ottaa tarkasteluun seuraavat viisi. Ilmastonmuutos ja energiajärjestelmien muutospaineet, väestönmuutos, globalisaatio, digitalisaatio ja elämystalous. Voidaan myöskin ottaa tarkasteluun pelkästään yksi megatrendi ja peilata siitä, mitä luonnon ja hyvinvoinnin kytkennöistä löydetään ratkaisuja, jos megatrendi on tällainen uhkaava ja haittatekijöitä aiheuttava, tai toisaalta mitä luonnon ja hyvinvoinnin kytkennöistä saadaan edistämään tiettyä suuntausta. No, ilmastonmuutos ja energiajärjestelmien muutos toki on se numero ykkönen näistä megatrendeistä ja mietimme koko aika, miten, miten voimme yhtä aikaa luontoa hyödyntää, mutta ei tällaisena resurssivarantona hyöty tehokkuus mielessä, vaan siten, että hyvinvointi lisääntyy, mutta myöskin taloudellisia hyötyjä olisi saatavilla. Tuon terveiset tähän tilaisuuteen järjestäjien toivomuksesta itse asiassa palasin juuri Etelä-Koreasta, jossa olin tutustumassa heidän Korean valtion kehityssuunnitelmiin, ja heillä on vahvasti tämä vihreä talous nyt keskiössä, ja heillä on myöskin levätalous keskiössä. He hakevat levistä uudenlaista liiketoimintaa, ää, ravintoa, energiaa, hyvinvointituotteita, mitä tahansa. Heillä on valtavat satsaukset tutkimusmaailmassa tähän. Nyt voidaan miettiä, mikä Suomen tilanne on, kun Suomessa levien hyödyntämismahdollisuuksia. Tämä levätalous laajenee sitten kaikille alueille jopa niin kuin avaruusmatkailuun ravinteina, koska se sisältää hyvin paljon. Monet levät ovat hyvin rikkaita ravinteilta. No toinen valtavan iso megatrendi, joka on otettava huomioon, on luonnollisesti väestönmuutos, ja meillä se on väestön ikääntyminen. Yhtä aikaa tulevaisuuden tutkimuksessa näemme, näemme hankkeita ja pyrkimyksiä siihen, että nostetaan elinikää. Yhtä aikaa vanenevan väestön määrä kasvaa, mutta yhtä aikaa on hankkeita, joissa pyritään elinikää nostamaan. Antiikin stoalainen filosofi Seneca sanoi, että ei siellä ole merkityksellistä, kuinka pitkään elää, vaan kuinka hyvin. Eli myös tässä tavoittelussa olisi otettava huomioon, että mikä on se terveydentila ja hyvinvoinnin taso, ei itseisarvoisesti elinjään pidentämistä. No, Koreassa vierailin äh, tällaisessa Electronics and Telecommunications Research Instituteissa, jossa esiteltiin erilaisia teknisiä innovaatioita, myöskin väestön ikääntymiseen vastaavina ratkaisujana. Myös Koreassa väestö vanhenee todella paljon, syntyvyys on aika alhainen. vanhene ikääntyvällä väestöllä usein kuulo on heikko. Siellä oli kehitetty puhelin, jossa kun luuri laitetaan päähän, niin se ääni tuleekin puhelimesta kalloluun kautta suoraan kuuloelimiin. Vaikka kuulo olisi huono, niin ei, ei laiteta korvan kautta. Tuossa on vielä kuitenkin tuommoinen vanhanaikainen luuri, että saadaanko kännykkään vastaava sovellus. Itse kokeilin sitä ja se toimii, eli kalloluun kautta puheääni kuului pään sisällä. No, globalisaatio on toki yksi merkittävimmistä megatrendeistä. Mitä se tarkoittaa? Kaupan, teknologian, kulttuurin, median, ideologioiden globalisointia, mutta yhdistäisin sen kaupungistumisen kehitykseen. Nyt jos mietitään, miten globaalisti rakennetaan valtavasti, Kiinassa esimerkiksi koko itä tulee olemaan ihan tämmöistä kaupunkimattoa. Ja kaupunkien ongelmat tämmöisissä megakaupungeissa, yli 10 miljoonan kaupungeissa, ovat todella suuria. Ihan pelkästään ilmansaastumisen ja liikkumisen osalta. Et me ei, tavallaan Suomessa ei olla vielä törmätty tähän vaikeuteen tai niihin haittoihin, mitä tästä syntyy, jos kaupungissa ei ole tarpeeksi luontoa ja vastaavasti ilmansaastuminen lisääntyy. Vaikka kaikki Kaupungit rakennettaisiin plus energiamallilla ja vaikkapa puurakenteisiksi, niin kuitenkin ö, ekologinen ja hiilijalanjälki kaupungeissa on varsin suuri. Tähän kaupungistumiseen liittyy myöskin digitalisaatio, joka, joka on oma megatrendinsä. Kaikki, mikä voidaan digitalisoida, tullaan digitalisoimaan. Ö, syntyy ubiikkielämä tietoyhteiskunnan seuraavana vaiheena ja se tarkoittaa, että teknologia ja digitalisointi on mennyt kaupungeissa, myöskin maaseudulla, rakenteisiin, ja on kaikkialla ihmisen käytettävissä ideaalitapauksessa. Ja Internet of Things, esineiden netti, yhdistää ei vain ihmiset, ajoneuvot, rakenteet, rakennukset, vaan kaikki toimijat asuinympäristössä. Teknologia kehitykseen tähän digitalisaatioon, ubiikkiyhteiskuntaan liittyy myöskin robotisaatio, automatisaatio. Etelä-Koreassa on suunnitelma, että jokaisessa kotitaloudessa on androidi robotti vuonna 2020. Se ei ole tuo, mikä tuossa kuvassa on. Mutta Suomessa voitaisiin miettiä, että meillä ei ehkä Kotitalouteen tai hoivatyöhön halutakkaan robotteja, mutta entä sitten marjojen poimintaan? Meillä jää paljon marjoja metsään mätänemään, kun ihmiset eivät niitä poimi sieltä. Suomessa on kehitetty innovaatioissa, sen robotiksi pystyy robotti erittelemään, tunnistamaan erilaiset jätteet ja ottamaan ne tarvittavat. Voitaisiinko marjojen poimintaan kehittää robotti, joka, joka tunnistaa hyvin vaikeasti saatavilla? asioita. Ja viides ö, megatrendi on tämä elämysyhteiskunnan syntyminen pelkästä kuluttamisesta. Siirrymme kohti ö, tällaisia käyttökokemuksia, elämyksiä, mitkä syntyvät tuotteiden palvelujen käytöstä. Ja elämystalouden mahdollisuudet ovat siellä keskiössä, kun ajattelemme luontoa ja hyvinvointia. Ja luonnon elvyttävää vaikutusta. Innovaatiot ja monipuoliset liiketoimintamahdollisuudet terveyden ja terveys- ja hoitoalalla ovat selviä, ja puhtaan ruoan, lähiruoan, puhtaan ympäristön valtio on meillä jo olemassa, joka on muualta maailmasta hyvinkin ö, pitkälti jo menetetty. Terve ihminen terveessä ympäristössä voi olla tällaisten uusien tuotteiden perusmottona. No, heikot signaalit puolestaan. Heikot signaalit ovat merkkejä orastavista ilmiöistä. Ne mahdollisesti vahvistuvat, ne orastavat ilmiöt, tai sitten eivät. Ja hyvin äh, veteen piirretty raja on heikon signaalin ja sitten trendin välillä, eli Signaali viittaa orastavaan ilmiöön, ja ilmiö vahvistuessaan muuttuu trendiksi. Otan tähän nyt viisi heikkoa signaalia tai merkkejä, jotka kertovat orastavista ilmiöistä, ja nuo kaksi ovat jo ehkä trendiksikin muuttuneita. Hitauden, vallankumous, tällainen slow life, sitten lohas, lifestyle of health and sustainability, pyrkimys omavaraisuuteen ja itse tekemiseen, vertikaaliviljely ja oman elämän kvantifiointi. Slow life, Roomassa syntynyt hitauden liike, syntyi vastareaktiona kiireelle. Vauhdin hiljentämistä tarvitaan myöskin terveysmielessä, hyvinvointimielessä. Ja tämä on tullut yhdyskuntasuunnitteluun eräänä ilmiönä, jossa pyrimme varmistamaan, että tilat, fyysiset tilat, tukevat myöskin tämmöistä kiireettömyyttä. Ja myöskin olisi ihan, että asunnoista hoitoloista olisi ikkunasta näkymä luontoon. On todettu, että se nopeuttaa esimerkiksi sairauksien paranemista. Mutta myöskin työympäristöön voimme tuoda hitauden. Se ei tarkoita laiskuutta, vaan se itse asiassa tarkoittaa sitä pysähtymisen kautta syntyvää uudistumista ja mahdollisuuksia luovuuden ja innovaatioiden syntymiseen. Eli myöskin luontoelementtiä tai, tai joko digitaalisena vai, tai aivan oikeana voi saada myös työpaikoille. No sitten tämä slow-ajatus. Tästä voisi tehdä ihan tämmöisiä slow-reittejä ja reittioppaita. Nythän luontoelämysmatkailussa on jo näitä olemassa, mutta ihan tällä slow-teemalla niin varmasti olisi kysyntää. Ö, olisiko se sitten Vantaalta Valamoon ja Helsingistä heinä, Heinävedelle ja Espoosta Enontekijöön ja yhdistellä erilaisia ö, kahviloita, kylpylöitä, museoita, kirkkoja, liikkeitä ja niin edelleen tähän reitistöön. No maailmalla on jo tehty sovelluksia hiljaisten paikkojen tunnistamiseen joukkoistamalla siten, että kaupunkilaiset tuottavat sen hiljaisten paikkojen tiedon tuohon systeemiin, mutta entä sitten näiden hitaiden paikkojen tunnistamiseen myöskin, eli slow-reitistö? Hidas ja hiljainen, niin ne mennään kylki kyljessä, mutta eivät ole ihan sama asia. Lohaskuluttaminen on puolestaan elämäntyyli, jossa korostetaan sekä omaa terveyttä, että halutaan vaalia myöskin ympäristön terveyttä. Ja tähän liittyy myöskin tämmöinen äh, vapaaehtoisen yksinkertaistamisen elämänmalli, downshifting. Äh, Koreassa näkyi vahvasti tämä luontoelementtien käyttäminen hyvinvointiin terveystuotteisiin, mutta ihan, ihan kuuminhotti oli etanaterapia, etanan uutteista tehtyjä kasvotuotteita. Ja skin liike puolestaan osoittaa, että kulttuurisia eroja Aasiassa ja Koreassa vahvasti korostetaan sitä ihon hyvinvointia. Tämä on juuri, että mikä on se hyvinvoinnin käsite. Terveydessä ihon hyvinvointi oli hyvin tärkeällä sijalla. Ja JA tuotteet on sisältävät ravintoaineita, jotka ruokkivat kirjaimellisesti ihoa. Pyrkimys omavaraisuuteen ja itse tekemiseen on meillä suomalaisilla jo sinällään sisällä hyvin vahvasti. Taustalla voi olla monenlaista halutaan varautua sähkökatkoksiin ja niin edelleen, mutta halutaan myöskin itse tuottaa se oma energia, oma ruoka ja olla riippumaton myöskin vaikuttaa siihen omaan ympäristöön, kaupunkiympäristöön esteettisesti. Tämä on sähkökaapin maalaus tuolla Kulosaaressa. Ja vertikaaliviljely laajentaa vihreän infrastruktuurin käsitettä. Pystysuoriin rakenteisiin viherkatetta energian säästökeinona, tuottajina tai kuten tässä, tässä on meillä mallikin jo, jo pienimuotoisena. Maailmalla on myöskin tämä aeroponinen kasvatus, eli ei tarvita tosiaan sitä öö, multaliuosta siellä. No, viimeisenä heikkona signaalina nostaisin merkin siitä, että on ihmisiä, jotka haluavat tuotteita, palveluja oman elämän kvantifioinniksi, eli biosensoreilla seurata oman terveyden hyvinvoinnin tilaa. Tässä on tämmöinen biosensoripaita, joka mittaa ja varoittaa, jos lenkkeilijä stressaantuu. Ylipäänsä kaikki tähtäävät siihen itsensä tuntemiseen. Kaksi tulevaisuuden tutkimuksen keskeistä gurua, Jim Dator ja uh, Jerome Glenn, ovat korostaneet tätä. Että jopa työelämässä se valtti tulee olemaan, että oma ammattikin löytyy sieltä omista harrastuksista, intresseistä. Ja jos ollaan jossain muussa ammatissa, niin muutetaankin se vastaamaan sitä omaa tietämystä. Ja tämä tulee kytkeytymään tähän hyvinvoinnin uuteen paradigmaan, jossa on tämä ennaltaehkäisevä elementti hyvin tärkeä. Varmistetaan hyvinvointi ö, ennalta ja pyritään sen oman itse tuntemuksen kautta oma ihmisen luonto ja teknologiasuhde saamaan tasapainoon. Kiitos.